Hyvä hengitys tapahtuu liikkeessäkin aina nenän kautta. Se on lisäksi kevyttä, hidasta ja lähtee syvältä palleasta. Hyvä tapa lähteä reenaan kevyttä hengittämistä on pyrkiä hengittämään niin, että siitä ei kuulu pienintäkään pikkupihausta. Sitten kun se onnistuu paikaltaan ihan ilman ongelmia, niin sitten voi lähteä lisään pituutta sisään ja ulos hengityksellä. Optimaalinen hengitystaajuus on 4 sekkaa sisään ja 6 tai 7 sekkaa ulos. Sitten kun nämä yhdessä on ihan easy peasy, niin sitten homma voi lähteä viemään liikkeeseen. Eli pyrkii aluksi hengittämään niin kevyesti, ettei kuulu mitään ääntä. Ja sitten sen jälkeen pidentään sisään ja ulos hengitystä. Edelleen pitäen tietysti se hiljainen, kevyt hengitys. Kaikki hyvinvoinnin häksäilijät ja onnen optimoijathan panostaa totta kai hengitykseen, koska hengitys on yksi hyvinvoinnin kulmakivi ja pakollinen palikka optimaalisesti toimivassa kokonaisuudessa. Siksi mä suosittelenkin omistaa joka päivä vähintään 20 minaa hengittämiselle. Tee se, niin mä lupaan, että sun fiilis ja kokonaisvaltainen hyvinvointi ottaa ison harppauksen parempaan suuntaan. Sellaista tänään. Mitä parahinta syksyä sulle. Moi!